Jaha, mitäs tää? Noniin. Ei taaskaan mitään. Ei muuta kuin kauppaa. Mitähän sieltä kaupasta tarvis? Vesimelonia, vessapaperia ja Nivea ja... No Jallu vois kyllä ostaa, se on aika hyvä, joo. Ei hitto mikä päivä. Vittu, yksikin tulee ryttyleen, niin vedän sitä turpaa. Sorry. Ei jumalauta! Ouch! Ouch. Fail. No niin, nyt olisi kaupassa käyty ostokset mukana. Jaha, no rappusissa pitää olla varovainen. Äiti on opettanut aina, että mustaa jäätä voi olla. Että vaikka vähän sulta näyttää, niin ollaan varovaisia. Mennään pikkuhiljaa näin ja... Ouch. Fail. Vau, mikäs näkötorni tää on? Vois mennä kattoo maisemia. Ai, kyllä on hieno päivä. Aurinko paistaa ja maisemat on kunnossa. Aika täydellinen päivä. No, kyllä. Oho. Onpas mä korkealla. Oho. Mutta onneksi tässä on tää kaide. Eihän täältä voi enää tippua. Ai. Fail. Palotellaan tää alkuun tästä näin. Puukon kanssa täytyy olla aika tarkkana. Noniin, rauhoituu. 1, 2 ja 3. Oi vittu. Nyt sattuu. No, ei satu. Tai no, sattuuhan tähän nyt aika paljon. Mutta ei tää niin paha. Ei oo paha. Oksettaa. Pyörity. Ei pyörity. Hengitä. Ja tosta noin vielä. Ja vielä 1. Ai. Hyvä. Kiristetään ja se on siinä. Katsotaas pelaako. No niin. Aika hyvä. Jes. Hetkinen. Tää on tää vanha villasukka. Ja reikäkin. No ei mitään. Mä korjaan tän tässä samalla. Katsotaas. Samalla lailla. 1. Joo. Tää menee aika helposti. Ihan easy peasy. Super fail. Tässä on nyt taas helvetin hyvä tää niinku työnjako. Meitsi kuvaa, Emppu vaan seisoo. Iiro vaan tekee paskahommat. Mitä tapahtuu? Oi.